Joo, tässä olikin tosiaan tässä lataussäätimessä semmoinen toiminto, että tästä saa syötettyä 2 akulle virtaa, siis 2 erilliselle akulle. Eli tästä pystyy lataamaan tuota autostarttiakkuakin. Se on tehty niin, että se antaa sinne ampeerin verran. Mutta ei se ole huono sinällään, että kun mulla on kuitenkin nyt toi akkurelle tuolla, niin jos mä olen niin useamman päivän parkis, jolloin mä en saa auton laturilta virtaa, niin sitten tää lataa molempia akkuja. Tää pitää huolen siitä, että mulla on starttivirtaa koko ajan. Ja jos on oikein aurinkoinen päivä ja me ollaan jossain, että jollain autossa ei ole kulutusta täällä. No, jääkaappi nyt kuluttaa aina mitä kuluttaa, mutta jos ei sitä ole auta, niin se kuluttaa vähän vähemmän. Niin sitten jos mulla on tää akku täynnä, niin tämähän ei lataa silloin mitään. Tämä syöttää vaan koko ajan sen, mitä tonne noin, mitä menee virtaan. Mutta nyt tämä rupeaa sitten lataamaan myös sitä starttiakkua, niin periaatteessa mulla on vähän enemmän hupiakkukapasiteettia. Totaalisesti unohtanut koko homman, mutta tämmönenhän hommattiin silloin, kun hommattiin tuo jääkaappi, niin tää tarvitsisi asentaa. Siinä kävi nyt niin, että joo, toi inverteri mahtuu tuolla olemaan, mutta sen mukana tulleet kaapelit niin ei riitä. Se jää 30 sentistä vajaaksi. No niin. Nyt se alkaisi olemaan niin kuin valmis. Eli mä lisäsin sinne nyt toin kaapelin, että mä saan toi starttiakun jännitteen tonne. Ja tietysti siitä saa sitten se 1 ampeeri latausta sinne, ja sit mä lisäsin yhden pääsulakkeen, ja sit mä olen jossain kohtaa väkästellyt tommosen suojakotelon tohon pluskiskoon, niin sen laitoin nyt paikan. Tuolla mä olen sähkötöitä tehnyt ja tuli yhtäkkiä mieleen, että mulla on tää kaapeli edes tehty tänne päähän akkuun valmiiksi. Rutistetaan nää nyt kiinni ja pistetään paikalle. Nämä akun kengät saa jossain kohtaa uusia. Olisi voinut nyt kun kävin kaupassa niin ottaa uudet, kun tässä on noin jenkkiakun navat ja ne on käpistelty tällä näin sopiviksi näihin normaaleihin. Ja sitten näiden valojen pariin. Mä otin tosta, missä se nyt on? No, odottakas. Mitä se on? Tosa. Tässä on tämä vanha toi kytkin. Ja mä ostin nyt uudet. Tää oli oikein airami. Niin ajatuksena on, että mä laitan tämä airamin tohon noin pienen matkan päähän tosta valaisimesta. Johdot sinne, vedän valkoisen suoja kutistesukan siihen ja sitten menen täältä airamin pohjasta läpi johdoilla, niin sitten täältä toisesta päästä ei tule enää johtoja, vaan ne menee suoraan tuolta läpi, niin sitten näkyy vaan ne valkoiset johdostot tossa pienen matkaa. Ja sitten tietysti liitetään noihin. Katsotaan millainen tulee. Tää olisi nyt se ajatus. No niin, mä sain sen rakenneltua. Ei ollut mikään se nakkisormen niin easy homma. En mä mikään nakkisormi. Jos sen rautakoura olisi tätä yrittänyt tehdä, niin ei olisi kyllä tullut mitään. Mutta tein mä sen virheen, että mä pistin ekaksi tää on semmonen, että tää ei katko alempaa, että se katkoo toi ylemmän. Niin tietysti pistin noihin alempiin sen ne 2 kiinni. Sehän oli sitten koko ajan virrassa, kun mä vedin toi miinuksen tuolta suoraan vaan läpi. Tommosen mä joutuisin tekemään, että mä laitoin nämä kiinnitysruuvit tästä etupuolelta, kun mun piti saada tämä itse kytkin kiinni tohon, niin en mä enää saa noita ruuveja pyöriteltyä, niin nyt se on tolleen. Tuon kotelon laitoin nyt paikalleen tohon ja nythän mulla on nämä sähkötkin täällä valmiina. Ja tuolla on vaatekaappi. Siitä ei tullut niin hyvä tosta, kun täytyy miettiä miten mä saisin toi kattoverhoilun painumaan vielä tuohon paneeliin kiinni, kun se loistaa tuolta.
näkee paremmin tällä, kun pistetään toi ovi kiinni. Ja loistaa tuolta, kun siinä on noita painaumia. Mietin, että laittaisiko kulmaraudan tonne sisäpuolelle niin kuin tälleen päin, että se painaa sen sittenkin, kun en mä pääse tuolta ylhäältä päin sitä poraamaan, niin kulmarauta tuohon ylärimaan kiinni sillä, että se rauta se on sitten vaan painuksissa siinä. Se voisi olla yksi mahdollisimman pieniä kulmarautoja. No niin. Siinä on. Mä maalasin toi reijä reunat sillä kynsilakkamaalilla, kun voi noita naarmoja korjailla ja sit pistin vähän sikaa tohon noin molempia tohon reunaan ja tein kierrereijät noista, et ei ollut mitään uppokantasta semmoista mihin mä nyt luottaisin, niin on millin peltiin, kai se siinä sitten pysyy ja siellä on sitten toi sika tietysti, kun pitää sen viimitteeksi ainakin. Noin. Siinä kävi se hyvinkin perinteinen, että sikaa tuli liikaa, mutta annetaan kuivuja putsaillaan sitten. Sitten vielä se pistorasia. Onneksi sain vielä sähkärin käymään tähän näin, niin se asentaa se. Noniin, tuli pistorasiakin asennettua ja joo, se taas valo. No niin, sitten olisi tarkoitus tehdä se akkuteline. Ajatuksena siis tehdä se niin, että tää tulee tälleen kiinni. Näin. Ja sitten tänne toiseen päähän samanlaisesti. Niin silloin mä akku tulee tohon noin. Tosta kierretangot ylös. Ja tuolta se sitten taas ton auton lattiaa kiinni. Sitten mä pääsen tosta ylitte akusta. Katsotaan millainen siitä tulee. Virtaa on. Hanskat on. Maadotus on. Tulityölupa on. Henkilökohtainen vaarojen arviointi tehty. No niin, ei muuta kuin aloitellaan. Tämmösen sai aikaiseksi. Mä olen erittäin ylpeä jo tästäkin. Oi kuulkaas. Sitten vielä kun tämä, jos se sopii tohon, niin sit se on vielä parempi. Oi että! Tuli napakka. Se on ihan viimeisen päällä. Tolleen kun noin materiaalit ostaa ja tekee itse, niin se maksaa vielä vähän enemmän kuin sen valmis. Tangot siihen, niin tää alkaa muodostua. No niin, sit tuli tämmönen. Tuli toi latikka vähän reilumman kokoinen, kun jaha, tähän jämähtisin jo heti. No niin, se kuivuu näppärästi siinä, niin tunkin varren päässä. Tuonko tosta veivaa paikalleen, niin sitten on periaatteessa sähköt tehty.